No, mitä sä oot tehnyt täällä reissussa? No me ollaan käyty eilen ja toissa päivänä ainakin 2 kertaa snorklailemassa. Näikö sä siellä jotain? No meidän piti nähdä delfiiniä, mutta me nähtiin piikkilaus, kun se oli tosi iso. Miten iso? Se oli ainakin näin iso ja sit se oli melkein kokonaan hiekan alla ja sit se lähti lentoon siitä silleen. Näikö se mitään muuta? Sitten nähtiin tosi iso kilpikonna, semmonen merikilpikonna. Se söi sitä ruohoa sieltä maasta. Pelottiko sua? Vähän pelotti, kun se oli niin valtavan kokoinen kilpikonna. Uskaltaisitko se mennä uudestaan? Kyllä vähän pelottaa, mutta onneksi mun äiti on mukana, niin se pitää mua kädestä kiinni. Nyt mä otan roseliiniä. Kiitos tästä haastattelusta.